Jep, nyt olisi testissä semmoista ihmeellistä energiaa juomaa kuin Carabao. Eli en tiedä sitten, mitä tää oikeasti on. Voi taas maistaa. Toi on niinku tämmöisessä ihmennäköisessä yskänlääkepullossa. Joo, maisetaanpas. Yllättävän hyvää. Vähän semmoinen laimee, mutta muuten on aika hyvä. Ei hiilihappoja oikeastaan ja tosi niin kuin, no yllättävän hyvä, ei siinä on hirveästi muuta voisi sanoa, että ainakin tykkäsin. Mitä mä tälle antaisin, kyllä tää 3/5 saa. Eli tämmönen saa sitten 3/5, joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.